Moi kaikille! Tässä NosSamiTestaa. Ensimmäistä vlogipätkää tässä ajattelin kuvailla. Nytkö tuo kaverikin? Who are you? Varmaan moni tuntee, niin rupes kans kuvaa vlogia, niin ajattelin sitten, että miksi ei? Joo. Elikkä mä oon 19-vuotias ja harrastan autohipiä. Enimmäkseen äänenpainekisoja käyn. Ja tälle. Tuota Max Boomia. Joku tuntee, joku ei. Mä oon 4 kisassa käynyt ja 3 on tullut pokaali kotia. Että ihan hyvä aloitus. Eipä siinä. Ihmeempiä. Jatkuu ensi videossa. No niin, moi.